Hyvää päivää. Tervetuloa tämmöiseen lyhyeen minikatsaukseen reumatologiaan ja yhteen osaan sen reumatutkimuksesta. Olen pitkän linjan reumatologi, olen tehnyt kliinistä reumatologiaa jo kaukaa viime vuosituhannelta ja väittelin vuonna 1992 reumakaularangasta ja sen jälkeen olen tehnyt monenlaista reumatutkimusta kliinisen työn ohessa. Nyt olen tuore reumatologian osa-aikainen professori Helsingin yliopistossa ja siinä mielessä on tätä esitystä nyt pitämässä. Kliinisen reumatologian tärkein haaste on tulehdukselliset reumasairaudet ja niistä taas tärkein tauti on nivelreuma sen takia, että ilman tehokasta hoitoa nivelreuma on todella kauhea tauti. Se aiheuttaa nivelkipua, kärsimystä, toimintakyvyn menetystä, työkyvyn menetystä ja jopa ennenaikaista kuolemaa. Se käytännössä kaikilla potilailla viottaa niveliä, jos hoito ei ole tehokasta. Silloin kun mä aloitin reumatologin uran, niin silloin meillä oli huonot hoidot ja mä todella näin tämän nivelreuman ja reumatautien pahan puolen. Ja mulla on ollut suuri ilo seurata tätä tieteellistä ja kliinistä kehitystä, kuinka sekä reumapotilaiden kliiniset tutkimukset että ennen kaikkea hoidot ovat kehittyneet ja siinä tiede on ollut toki niin kuin se primusmoottori, jolla se asiat ovat edenneet. Nykypäivänä, jos joku sairastuu tänä päivänä nivelreumaan, niin meidän hoidon realistinen tavoite on remissio, eli saada potilas oireettomaksi, hänen toiminta- ja työkykynsä normaaliksi ja estää komplikaatiot. Ja se on realistinen tavoite, eli useimmiten siihen päästään, mutta ihan aina ei päästä. Eli edelleenkin meillä on haasteita parhaan mahdollisen hoidon löytämisessä. Reumasairauteen altistaa perintötekijät, eli tietynlainen perinnöllinen alttius lisää riskiä reumaan ja Tämä me nähdään kliinisessä työssä kyllä paljon. Sitten tupakointi lisää reumariskiä, eli jos potilaalla on muutenkin perinnöllinen taipumus reumaan ja hän tupakoi, niin se on huono yhdistelmä. Tupakointi myös vaikeuttaa reuman hoitoa ja tekee reumasta vaikeampaa, eli suvussa, jossa on paljon reumaa, niin siellä ei kyllä pitäisi tupakoida ja silloin voi käydä niin, että reuma-esiintyvyyskin vähenee. Reumatologiset hoidot ovat tällä hetkellä erinomaisia, mutta eivät täydellisiä. Ne tarvitsee edelleenkin kehitystyötä. Me ei edelleenkään pystytä suoralta kädeltä ennakkoon sanomaan potilaalle, että mikä on kullekin potilaalle paras reumalääke. Tässä me osan potilaiden kanssa menetetään aikaa, kun joudutaan hakemaan sitä hyvää ja tehokasta lääkettä. Meillä on tiettyjä tieteellisiä näyttöjä siitä, miten se lääke valitaan, mutta että tähän me tarvitaan lisää tietoa ja sitä varmasti tulevaisuudessa tulee. Suomalainen reumatologia on hyödyntänyt vuosikymmeniä suomalaisia erinomaisia rekistereitä ja on ollut siinä ihan hirveän merkittävä tekijä ja edelläkävijä kansainvälisessä reumatologiassa. Me ollaan tähän asti hyödynnetty ennen kaikkea näitä virallisia Kelan ja THL-rekistereitä, mutta että runsaan 10 vuoden ajan reumaklinikat ovat myös kliinisen työn ohella keränneet tämmöistä kliinistä rekisteriä, johon rekisteröidään kullakin käynnillä potilaan vointia, oma arvio voinnista, sitten siihen rekisteröidään lääkevalinnat ja tietyt labrat ja tämä rekisteri on kussakin klinikassa niin kuin kliinisen työn apuväline, mutta sitten nämä eri klinikoiden rekisterit on myöskin yhdistetty ja siitä on tehty paljon tieteellistä työtä Suomessa ja tätä voidaan koko ajan paremmin ja paremmin hyödyntää, kun rekisterit laajenee. Sitten tähän mennessä jo tehty kliininen rekisterityö niin on saamassa nyt arvon noston, eli THL on toivottavasti ottamassa tätä klinikoissa kerättyä reumarekisteriä osaksi laaturekisteriprojektia, eli yhdeksi viralliseksi laaturekisteriksi, ja tämä nostaa tasoa ja varmasti resursseja myös. Toinen tärkeä edistysaskel suomalaisessa rekisteritutkimuksessa on biopankkihanke. Se on varmaan kaikille tuttu. Siihen kerätään
toivottavasti lähes 1 miljoonan suomalaisen näytteet ja tällä tavalla, kun tätä tietoa, geneettistä tietoa sitten yhdistetään muihin rekistereihin, niin saadaan valtavasti uutta tietoa. Reumaklinikat ovat olleet todella kiinnostuneita ja innostuneita tästä biopankkihankkeesta ja useimmissa klinikoissa pyritään mahdollisimman moni meillä käyvä potilas ja myöskin henkilökunnan jäsen rekrytoimaan tähän biopankkihankkeeseen ja tämän takia biopankeissa on paljon reumapotilaiden näytteitä ja tämä tulee olemaan valtava tämmöinen aarreaitta, jolla reumatutkimusta varmasti Suomessa voidaan yhdeltä osa-alueelta viedä eteenpäin, eli rekisteritutkimuksena. Pystytään yhdistämään näitä vanhoja virallisia rekistereitä, näitä sitten THL:n laaturekisteriä, kliinistä rekisteriä, tätä biopankkihanketta, ja tällä tavalla voidaan varmasti selvittää yhä paremmin reuman riskiin vaikuttavia tekijöitä ja sitä, että mitkä hoidot, missä tilanteessa, minkälaiselle potilaalle mikäkin hoito olisi se ensimmäinen ja paras, ja tässä tullaan tekemään varmasti merkittäviä edistysaskeleita tulevaisuudessa. Reumatologia on kliinisenä erikoisalana erinomaisen mielenkiintoinen. Meillä on hyvät työkalut tutkia potilaita ja hoitaa potilaita ja meillä on paljon kiitollisia potilaita, jotka ovat tietenkin työn suola. Ja reumaklinikat, reumatologit Suomessa ovat hyvin yhteistyökykyisiä ja yhteistyöhalukkaita ja tämän takia Suomessa on tähän mennessä tehty ja varmasti jatkossa tehdään paljon tämmöisiä yhteisprojekteja tieteellisesti ja toki kliinisestikin tähän mä toivoisin uusia reumatologeja mukaan, eli meillä on jo aika mukavasti nuoret reumatologit lähteneet projekteihin mukaan, mutta että uusia reumatologeja edelleenkin tarvitaan ja kannustan teitä alalle. Ja kannustan nimenomaan siihen, että alkakaa kliinisiksi reumatologeiksi, jotka tekevät myös tieteellistä tutkimusta, koska näiden asioiden yhdistäminen on työn suola, se monipuolistaa työtä ja se on hauskaa. Reumatologia on hyvin kiitollinen erikoisala, koska siinä on näitä tämmöistä ongelmanratkaisua ja sitten hyviä hoitoja ja hyviä hoitotuloksia. Eli kannustan nuoria lääkäreitä alalle ja toivotan joka tapauksessa kaikille hyvää jatkoa. Kiitos.